Olen saapunut Turkuun ja nyt matka kohti ensimmäistä serkkua. Kävimme koulussa syömässä ja nyt matkataan Skanssiin, mun lemppari kauppakeskukseen täällä. Minäkin käyn. Ai et. Alisa täällä katsoessa tulevaa koululaukkua. Joo. Nyt ostamamme pullat testissä. Eli meillä oli siis joku kermapuusti ja sitten Tuore juustolla. Ja nyt otetaan sellainen puokkia. Tästä mulla on high hopes. Aika hyvä. Nami. Jos kermas voisi olla jotain makua. Niin on vähän. Niin on. Sitten tämä. Mä en tiedä, onkohan tääkin niinku mauton, koska sit se on varmaan vähän ällö. Kokeillaan. On. Aika outo. Tai siis jos tää olisi joku vanilja tai kaneli tai jotain, vaikka joku sitruunakin. Niin. Eli ihan vaan niinku mauton tuore juustoa peruspullan päällä, niin vähän kyllä outo kombo. Kuitenkin 4 euroa Niin. makso. Molemmat maksoi 4 euroa. Mutta kyllä niinku on tämmöistä ihan silleen hyvää. Tää pulla niin on hyvää. Mut ehdottomasti tämä oli parempi. Täällä juuri laittaudumme uudestaan. Mä kävin ihan suihkusasti pesee hiukset, koska lähdemme ulos. Mä olen niin innoissani. Mä en ollut yksillä sitten varmaan kesällä terassilla viimeksi. Tai siis alkoholiahan en juo. Mutta alkoholitonta jotain. We will see, mitä se sitten onkaan. Ehkä mä nyt meikkaan loppuun. Sitten mun pitäisi vielä kihartaa mun hiukset, mitkä on vielä vähän märätkin. Tehdäänkö sellainen pieni transition? Okei. Mitä me on, että on tämmönen mentaalinen yhteys? Recreation of Espanja vlogi. Mikä biisi meillä oli? Se on Kaija K. Nyt on Halo Helsinki. Alisella ei ole ääni mennyt vielä. Se oli Paula Koivunen. Siis lifehack näin kylmille keleille, niin tämmöiset talvisukkahousut näyttää ihan ohkaisilta sukkahousut, mutta on ihan sikapaksu. Meidän deittimme sanoo, että kestää, joten... Deitti. Niin, siis. Joten korkkaamme pullon. Minä en siis tietenkään juo sober for life. Olemme täällä äitiemme näköisenä lähdössä. Teija ja Kati on lähdössä nyt Turun yölle. Olemme saapuneet takaisin kotiin ja deitti ei mene jatkoon, koska hän siis puhui todella paljon itsestään. Aika vähän kysyi meiltä ja puhui ihan todella, tai siis totta kai kyllä sun pitää jutella treffeiltä tai tolleen, mutta niin kuin todella sellaista pitkästi. Minä vain pitkästyin ja sitten hänellä oli myös mun makuun vähän liian sellaisia niin kuin misogynistisiä kommentteja. Esimerkiksi hän sanoi, että kaikki naiset, ketä hän kauppiksesta tietää, on pääaine on markkinointi. Ja niin tollaista paskaa mun mielestä ei nyt sukupuolen, tai siis tietenkin jossain pääaineessa voi olla enemmän naisia, jossain miehiä, mutta silleen mä en tykkää tällaisista kommenteista, joten ei jatkoon. Oli vähän pitkästyttävä ilta. Onneksi meillä oli hyvät jutut Aliisan kanssa. Naureskeltiin siellä keskenämme, mutta ehkä huomenna jotain parempaa. Tää kuulostaa siltä, kun metsästäisin joka ilta. Katsotaan. Nyt tästä aletaan mennä nukkumaan. Joten ei tää. Hyvää huomenta vlogi täällä
Mamma syö aamiaista. Lapset viety hoitoon ja ainakin lähtenyt vai? Jeesus, nyt mullakin. Mutta joo, katsotaan mitkä on tämän päivän suunnitelmat. Vielä ei ole suurta tietoa. Joo, voisi tuolla hullareilla vaikka käydä, koska rahaa on poltettava. Tänäänkin nyt sä peityt keski-ikäiset lähdössä aamulenkille. Kello 12. Sain vähän matchaa. Mennään sanoa, että päivä kirkastui, mutta ei, koska täällä alkoi satamaan nyt. Kipitämme sisätiloihin. Tulimme syömään. Nom. Alisan ideasta tehdään Everything I Ate at Sushi Buffet. Aloitamme tällä. Mun lempparit Alisalla testissä. No siis ei maistu miltään. Semmoista matoa ja sit vähän tämmöstä korvia. Ja sitä suurempikin jälkkäri. No, oikeastaan mun lemppari. Siis mä oon jostain syystä sellaisessa sellaisessa koomassa, että nyt otetaan vähän järemmät aseet käyttöön ja avataan tämä tölkki, että se on vähän elämän iloa. Jos saan. Cheers! Pieni arvostelu päivän ruoasta. Haluatko kertoa mielipiteen? Siis oli hyvää ruokaa, mutta sitä oli siis niin paljon. Minä en käynyt missään, miksi on niin noin paljon eri vaihtoehtoja buffetissa. Niinpä. Et todellakaan siis ei niin pystynyt ottaa kaikkea, koska sille ekalautasellinen sitten oli jo täynnä. Et tällaiselle pieni ruokaiselle, että ei niinku jaksa syödä paljon kerrallaan, niin ei kovin niinku vörttipaikka. Mutta siis oli hyvää. Tuli kyllä täyteen. Kyllä. Ja jälkkäri oli best. Kyllä. Mä oon itse asiassa ihan täysin samaa mieltä, joten ei tarvitse lisätä yhtään mitään. Mutta oli hieno sisustus, paljon kaikkea, suihkulähteitä ja mun mielestä silleen toisaalta kivempi, että on niinku enemmän, kuin silleen, että olisi liian vähän. Että sentään niinku parempi. Joo. Puoli toi. Taas olemme lähdössä ulos. Tällä kertaa Deliberyn. Eilen oltiin siis pörssin siellä katolla. Ja siellä on siis, mä muuten tykkään siitä, mutta siellä sisällä on niin kovalla musiikki, että se ei ole silleen kiva keskustelupaikka. Eli ei ole kiva paikka, koska ei nyt haluta istua hiljaisuudessakaan, joten mennään Deliberiin tänään. Me ei näytä niin mammoilta kuin eilen. Että mulla on kyllä aika sama luuk. Ja vähän nuorempi tänään. Saavuimme Deliberiin. Oi. Ei oo hyvää. Tosin maksoi 6 €, en tiedä mitä oletettiin, mutta ei oo kyllä. Update. Löysimme itsemme käytävästä. Koska tuolla ulkona oli aivan jäätävän kylmä, joten nyt me ollaan hotellin käytävässä nauttimaan. Se olisi ollut niin kiusallista seistä tuolla no eikä ois. Olemme Doriksessa. Oli vessatappelu, melkein joudut. Kello on jo 3 ja me olemme yhä täällä. Eli selkeästi meillä on hauskaa. Vaihdettiin siis, mä en muista milloin on tullut viimeinen vlogi, mutta mehän vaihdettiin paikkaa Edisoniin.
kommentoi, jos tiedät. Mutta koti kutsuu kohta. Niin, kyllähän tässä pitää mennä nukkumaan jo pian. Siis ilta vierähti erittäin pitkäksi. Kello on 6. Mä en oikeesti muista, milloin viimeksi mä olisin valvonut näin myöhään. Nyt nukkumaan. Kauniita unia. Apua, anteeksi. Kello on 6:30. Aisti mitä vittua? Nyt on aamu. Lähdin kohti juna-asemaa ja sitten kohti kotia. Täällä on ihan hirveä sadesää.